Men. Odot. Pikaisin. Odot. Vähän nyt on sitä kantamista. Joo, mene vain, ei se ole. Ei kannatti vähän enemmän sitä pätkää tuohon. Aidan ulkopuolella, joka näkyy. Se menee vaan. Se on hirveän tärkeä se, että kun me lähdetään tuonne, niin se ei ole koira, joka tekee ensin sen vaikutuksen siihen ryhmään, koska muutenhan meillä ei ole mitään merkitystä. Me ei olla silloin niin kuin hallinnassa, vaan koira lähtee viemään sitä paljon. Ja nyt on hirveän tärkeä se sinun sauvan tavalla, että se koira tulee sinun kanssa rintarinnan tai jopa sinun takana aluksi, että tuo lauma ymmärtää, että ne viiää tämä paletti, eikä tuo. Okei, tää oli kummat kädessä. Tää on ehkä luontevampi olla oikeassa kädessä. Kyllä se on luontevampaa niin, että se koira kulkee, nyt kun mietit tuota ryhmää, niin jos se koira kulkee tällä sisäpuolella, niin se vaikuttaa itse koko ajan tuohon ryhmään. Jos se kulkee tuolla puolella, niin silloin me pystytään ohjaamaan se sinne isolle kiekalle, jolloin se ei vaikuta koko ajan tuosta ei. Mikä sen nimi on? Mä näytän sulle sitä liinatyöskentelystä. Joo, lähdetään ihan hirveästi tätä. Lukka vai hukka? Hukka. Mitä me vaikka puiden luokse nyt mahtuu kiertämään? Ei. Joo, kyllä ne porotkin opettaa koiran Eikö se siinä ole nyt, että se purkaa tuota painetta niin tuolla haukkumalla? Niin. Ja kaikella tuolla syömisellä. Liina antaa sille painetta ja tuo ketju antaa painetta, ohmaaja antaa painetta, porot antaa painetta, koko tilanne. Ja se purkaa sitä just mulle, että ei ihan niinku pysyisi se päätasassa. Ja vielä niinku tämmössä, mutta sitten myöskin se, että nämähän on ihan erilaisia poroja, mitä niitä steillä. Se mikä on helpompi niinku koiratulla. Mutta että harvoinpa ne koirat Niin, ne menee. Ja toisaalta kun mä mietin meidän puolta, niin nämä olisi niin helppo liikauttaa itse hurstin avulla, että minä näyttäisi koiraa ikinä tähän aikaan tuohon.
se riippuu vähän. Ja monestihan se on, että Mennä näille peräjänaukoiset ihan joo. että eihän niinku näin pitkään niin siinä. Ja sen takia se koira ottaa näkin niin kierrokset. Ne on koko ajan niin vähän. Mutta koiran tavallaan pitäisi kestää. Joo. Voi olla siinä, voi olla vaikka mikä tilanne. Päävalmista tietenkin tottumattomalla. Tässähän niin halutaankin nähdä. Siis todella äkkiä muuttunutkin. Koko ajan se niin rauhoittuu. Joo, eikä enää Sitten niin se, että yrittää vaikka puhuta, että se ei jää niin siihen jauhamaan sitä. Eikä niin yritä missään. Sehän siinä koirassa pysy yrittää niin monenlaisia keinoja. Tässähän siinä porot kato, nyt se istuu ja rauhoittuu. Ja nyt se alkoi lukemaan laumaakin jo, että jos se ne porot liikkuu nyt tosi. Niin ne heti siis, niin sen näkee sitten myös poroista koiralla. Eli niitä on mahdollista liikuttaa tosi rauhassa. Joo. Niin. Ei tarkoita sitä. Joo, ja sehän on se tavoite, että Niin. pitäisi olla, ne ei edes laukkoa ollenkaan. Ei olisi. Että niinku Koska siis, jos, nulukkaamista ja käyntiä. jos niitä olisi vielä enemmän, niin nehän laukkaa päin sitten. Se on riski aina paljon suurempi. Kyllä nulppoilla ei ole mitään muita poroja. Niin, ja jos ajatellaan, että tuota aitaa ei olisi. Niin mikä tapahtuma sitten on, jos se laukottaisi? Tulisi se 15 sekuntia ja sen jälkeen meillä ei olisi. Niin, tavallaan sekin, että mitä monesti ajatellaan, että no nyt se on niin saalisvietikäs. Niin sehän ei ole mitään muuta kuin sitä, että sillä koiralla on niin hirveä paine ja se purkaa sitä sillä niin kuin jahtaamisella. Nyt mä otan antaa tänne. Mutta siis heti huomaa, porot rauhoittuu, kato ne mennään jo ihan eri niinku. Siis näkee tuosta niinku, niin ja näkee tuosta niinku askelajihan muuttuu koko ajan. Mitä hittaampi se on. Mutta se tietenkään ei ole tavoite, että ne lopussa seisoo eikä vaan liiku mihinkään. Mutta se on myöskin, että ne ei myöskään vastaa sitä koiraa koko ajan. Niin. Että nämä katsoo koko ajan, että mitä me muutkin teemme. Äskenhän ne vastasi kaikki päät oli koko ajan kääntössä koiraa. Mutta vielä on tuossa parokkossa, päät on pystyssä. Eikä uskaltanut tuosta välistä mennä. Sekin on vähän huonotta, kun tässä on ihmisiä tässä. Media tässä painostaa. Että mehän Niin, että jos tuolta päästä, niin tuu tänne. ei. Nyt mietin, että tästä jää iso osa. No tuo puoli olisi kyllä se, että jos että melkein koiran kanssa kannattaisi olla tällä puolella ehkä. Että olisi tuon puolen paremmin käy. Pitää puhua toisen Eivan kanssa. Tai mennä niinku tuonne lahjoille sillä lailla, että ei niinku täynnä päät ja mitään. Mutta nyt näkee, kato koira koko ajan alkoi lukemaan. Nyt kun se niinku rauhoittui silleen näistä painemista jotakin muuta. Sehän se on. Alkaa niinku lukemaan. Nyt se ei halua. Poro kun hyö, koko ajan jotain. Tässä on ongelmat, kun minkä jälkeen olisi olla täälläkin enää. Kyllä ne polkee. Ja kyllähän tässä nyt näkee tämän koiran. Ihan hyvä, että nuo porot ei juokse tänne, koska Ei, mutta tämä toinenkin laite. Mä pitää illalla ajaa ne kaikki porot. niin pitäisi. Niin siis se sammelihan tulee kertaa. Niin, ehkä. Kyllä se on luvannut. Iidalle luvalle. Iida soittaa. Ei tästä muuten tule mitään. Kaikki tykkää tuolla. Haittaako vaikka ne olisi tuolla kaikki? Vähänkään sinne eläkkiin. Niin nyt se löi jo makaa. Se on ihan hyvä.
Vähän niin kuin tekee hankala. Joo, ja se joutuu oikeesti, hän miettii ihan koko ajan. Koirahan jää niinku siihen yhteen, että se ei mitään muuta vaan, että... Joo, mutta kyllä se selvästi hakee aika paljon sitä, että mitäköhän hänen pitäisi tehdä. Niin. Mutta yllättävän itsenäisesti se on, että mä ajattelin, että se on enemmän hakenut ohjaajaa. Tai niin kuin omasta ohjaajasta. Niin. Mutta yllättävän hyvin se kestää vieraan. Niin, vähän tavallaan, että niitä senkin näkee, että mikä koira kestää ja mikä ei. Se kato, alako heti liikaa. Joo, tuo on eri seurannut toinen. Miten meillä aikaa? Se Iida meidän kello ei tämä. Näki, että tuli se semmoinen perään. Se on ihan hauska, että niin pystyy aika hyvin ennakoimaan jättämään. Kestääkö nyt? Eli menee tosi lähellä. Nyt tuli vähän maailmaa. Joo, ja jotenkin tuntuu, että sitä ainakin kuulee. Niin, että se olisi niinku pieni. Semmoinen nuoren koiran. Kai se ei oikein nyt tiedä. Niin se niinku Se viesti. Niin. Sen oli niin, mutta se kuitenkin sen verran tulee niistä koroista tuo paine, että se ei voi mennä lähemmin. Jos katsoo sen nyt sillä, niin se pitää. Se ei oikein. Silti niinku poroille rankkaa, vaikka ei edes niinku... No onhan ne stretchii tosi korkealla. Niin, ainakin näillä. Se aina riippuu vähän kaikkea. Ja nuo on aika rauhallisia kyllä. Nuo mitään 10, mutta niin Sitten nuo pikkuset on tullut. olemme ne tuomineet pikkuset. Jaa. Eikö se itse sanoo, että mulla ei ole kuin pikkuset? No mitäs nuo sitten? No 10. Niin. Ne on niitä rekangia. Jaa. Katsokaapas nyt häntällä on. Nyt taas malta. Ja hännästä pistettiin. Kyllä se oli, katsopa, ja niin on laskenut osalla kohdalla. Se on jännä, että niinku... Niin vastaan sitä. Ja koiralla on korvat. En tiedä sen nyt, että miten sitä sitten ja laukulla pistät liikkeelle. Ja vaikka se nyt arittelee nyt aika lailla, niin kyllä se lähtisi liikkeelle. Sitten tää olisi viesti, että se olisi En tiedä, se
mennäänkö sen puhutaan. Niin on, ei se nyt en. Kaupan ohjauksella, mutta sitä ei millään tavalla ole. Kyllä se, mutta toisaalta myös, kyllä se on niin kova näillä lähtee. Näyttää se takapäivä. Mutta toisaalta. Ja sitten on niin paljon suurempi työmoottori. Sitä rajoittaa. Hienoa taivaassa olisi. Musta sanoo. Siitä huolimatta jatkaa. Ja niin kun näet, miten nopeasti sille tulee taju siitä pysäystevaatimuksesta, koko ajan pystyy jatkaa viinaa enemmän ja vaatimaan. Niin se Minnan veli. Niin kuin mies. Mutta et ihan voi sanoa, että olisi niinku tavallaan käsissä. Kun katsoo sitä sinun käsissä, niin se vähän vaikuttaa sille, että se on jossakin asiassa vie sua tanssia. Että no sehän ulos, se kyllä tietää sen. Mutta sitten kun lähdetään tekemään paimentamista, niin se suhde onkin niinku, tavallaan se perustuu semmoisille aika isoille asioille, hirveän vahvalle kunnioitukselle. Ja sitten se on helpompi aina vieraankin ansaita. Niin. Mutta aika kiva. Otammeko me tässä välissä tämän näytön? Joo, otan. Mukavan tuntunen koosta. Vitsi, täällä kyllä se ei kunto koho kuule päivä. Muutaman verran polttovikkeleikalla. Voi jumala. Minun hyvät yritykset tuolla aina täytyy semmoisen. Joo, Tule vain. Tuon vaan jo ulos. me täytellään tämä ja kohta palautteen. Koiran hallittavasti asenne. Tosi hyvä. Eli hallinnassa rauhallinen. On. No vähän hermostunut, mutta onko siellä mitään semmoista keskiluokkaa? Voin pistää, että vähän hermoista. Joo, kirjoita siihen, että hallinnassa ja hermostunut. Joo, mennään vähän sitten. Koirahan oli hyvä. Sehän oli tosi hyvä. Minähän tykkäsin kuin hullu kuusi. Se niin kuin nyt näette tämän testin eroavaisuuden siihen viime vuoteen. Harva koira pääsee täällä irti, koska näette miten porot käyttäytyy. Jos me olisi tämä herra laskettu irti. Joo, ei sit olisi tullut mitään. Ei siitä olisi tullut mitään. Se on lähtenyt viemään kuulkaa kuin luoja kerjäläistä tuota porukkaa. Ja se, että miten nopeasti, minä otin sen sulta ihan sitä varten, että mä haluaisin, että se näyttää sen parhaan tapansa tehdä töitä. No niin. Se mikä näkyy heti koirassa on se, että se on hyvin itseohjautuva, palkkaa nopeasti itsensä työstä ja on just sen oloinen, niin kuin tuossa lähetti niin kiros mulle, että mitä sinä siinä jarruttelet, kun nyt tuossa mennään. Niin. Mutta miten vieraalle ihmisellekin pysyy moottori käynnissä ja lähtee tekemään oikein ja hirmu nopeasti tuli tuolta koiralta se taju siitä, että vaikka antoi liinaa ja sanoi, että pysähdy, niin se pysähtyi ja jäi tarkkailemaan asioita, mutta se ei niinku ota nokkinsa siitä ohjauksesta. Ja se on tosi iso moottori, niin tavallaan se on semmoinen kertoo siitä koirasta, että se työ palkkaa sitä niin paljon, että vaikka siellä hyppii vieras ihminen joku sauvan kanssa välissä ja kompuroitsee, niin se pystyy jatkamaan. Kaikki ne sijaistoiminnot, mitä se tuolla teki, on tosi hyvää tavallaan asennetta. Se miettii, mitä se tekee, ja varsinkin kun sille sanotaan, että sen pitää miettiä. Jos ei olisi sanottu, niin se olisi tosiaan